Moi. Nyt piirretään Lego seuraavaksi Pixel Painterissa. Mä äsken kuvattiin yksi video, mutta mä menin taas törssäilemään ja mä poistin sen videosta. Ja kaikki miten. Joten nyt tulee lisää Pixel Painteria. Lisää kuin... No, katsotaan onnistuuko tämäkin. Pitää piirtää Lego. Punaisella tuossa ylhäällä näkyy. Lego on helppo piirtää. Niin on. Ja punainen vielä. Ei tää oo välillä ei väliä, mutta... Siitä. Tos kyllä helpompaa. No niin, ja sitten. Helpompi, jos tää kynä olisi niin sellainen... Jos taas suoratella. Noin. Nyt se on helpompaa. No tähän ehkä jossain vaiheessa ottaa lahjaesittelyvideo. Kun jouluvideo. Ja joo, ei oo paikalla. Tehdäänkö lahjaesittelyvideo? Hermot. No! Noin. Se on tuolla. Noin. Se on mennyt jo. Hei. Ai joo. Mä teen sit seuraavan asteettuna sen. Vai siitä tausta. Mä koitan nyt olla painamatta noita ääriviivoja tällä värillä. Niin sitten ei ne kääri menisi tuolle ruskeahan. Eli lattia. Enkä toi oikein? Toi ei varmaan ymmärrä. Tuo voittaa ihan varmaan. Hei, mene sinne. Mä haluan nähdä sen. Se on niinku toi nyt voittaisi tossa. Toi. Enpä kyllä usko. Toi on yksi tommonen, kuka piirtää koko ajan toi. Kasi piirtää toinen Lego, et sä kerkee. Se täytyy olla vaikeinta. Kai sä aloitit kuvaamaan jo. Ai joo, mä unohdin, että meillä on se pidennetty aika, että me voidaan tehdä vaikka miten pitkin. Vähän vaan törmästä kiinnostunut. Noin. Nyt aika hienoa. Jolla ei ole. Okei. Legojen vino. Ei toi tuu kerkeä. Hieno, ei. Lego. Ei, toi on kyllä hienosti. Mun nyt taas katselen. Leg. Kolme ääntä propsahti tuolla. Molemmille. Eikä se äänestää ketään tuolla. Sä tulet voittaa tästä ainakin. Etkä. No enkä tuli etenkään tulla.
Varmaan johtuu tuosta yhdessä pikkupuolesta. Eitä. Voita. Kaikki on silleen. Aha, joku on niinku antoi tuolle. Pikkusella Mäkin tein joskus sillä lailla sillä ei niin Legolle näyttävillä tai mikä siinä onkaan nyt. 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. No. Aha. No. Tuo jää varmaan voittaa. Tuo on pakko voittaa. Toi voittaa toi kettu tai mikä kanni onkaan. Miksi mä sanon tätä ketuksi, kun toi on kani? Tai joku. Eli kantuko tuolle ääniä? Toi on huono. Tuo on parempi. Tuolla pelissä on yksi ärsyttävä, mikä yrittää tehdä aina hienoa. Sitten jos se häviää, niin se vaan lähtee ja tulee takas. Monta ääntä sä sait? Meni. 0. Nope. Mä perään seuraavan. Kou. Mikä? Go. Otatko kääntäjän esille? Ei ota. Oot sä Lenovo? Ei ne. Voitko piirtää nyt? Ei sulla oo tällaista. Tuo luulee, että se on sen. Mikä on cool? Mitä sinne vaan joku vuoristo? Kakka. Eikö se oo? Kakku. Mä piirrit jotain. Ja tämän jälkeen lopettaa video. Aika lyhyt tulis. Häh? Aika lyhyt tulis. Onko se lehmä? Mä ehkä huomenna Tänään tulee uusi video. Ainakin 3 tai 4 päivän päästä tulee video. Kun me lähdetään johonkin. Mitä kauppaa? Ei. Me lähdetään lomalle. Niin ärsyttävää. I can fly. Mä oon voittanut siis omalla puhelimella tässä 3 kertaa.
Aika käy vähin. Se kakka vai? Se taitaa olla kakka se Coke. Leo. Coke taitaa olla kakka. Koska kaikki on piirtää kakan. No, mulla on tommonen kakkaukko. Millä on kakka päässä. Hei. Jee, mä sain 1 äänen. Eiku 2. Leo, sä tulet voittaa tän. Äänestäkää tota. Aha. Anna vaan. Toi on mun käyttis, joku opetu käyttikselle. Lopeta, joku on yrittänyt tehdä tromppia. Palata sitten, kun voittaja on selvillä. Ja kyllä on nyt